Jaha, onhan siinä taas. Sä ei voi tiputtaa puolustustaan missään vaiheessa. いらっしゃいませ。
Chotto teme. Teme, ore ni gan tsuketa. Nan nan da. Yes.
さすがや。せ、またな、ケルちゃん。おもろいな。また来るぜ。おもろいな。どれ。alkaa aika hyvin olla P-rankkia jo. ほら行きましょうよ。ねえ、
い。お兄さん。こっちに遊んでるね。Jaha. Kaunis nainen pyytää apua. Näni. Hovimies. Yleensä Jakutsa ei ole siis näiden hostessien kanssa hirveesti tekemässä muuta kuin tietysti saa hankkii niiltä rahaa, mutta yleensä Jakutsa ei hirveesti arvosta tällaisia näin. Et Kiryu kohtelee kaikkia mukavasti, niin se on oikeesti niinku sellai stoalaisesti kaikkien yläpuolella. Hyvä tyyppi. Vanhan ajan Jakutsa. Menetti asiakkaita. Taisteluareenalla. Se löytyy sieltä, niin ja ilmeisesti jonkinlainen tulipalo on ollut tuossa puistossa myöskin. Niin. ありがとうございます。いらっしゃいませ。Mä tarvitsen ottaa nuudeleita, mä otan semmosen valmisaterian mukaan.
vastaan. Se on niin, ja kloonin näköinen tyyppi oli jossain täällä. Sillä sai CP:tä vaihdettua johonkin tossa. いらっしゃいませ。ありがとうございます。いらっしゃいませ。ああ、täällä saisi aseita. Freeboard! Kattobashite yaru ze. Thank you.
ihan sikun pökki. Se on se hullu kaveri tosta. Näin jo terosta. Joo, kyllä voisin niinkin sanoa. Kutsino! No niin, nyt saatiin B-taso. Batmasteri, okei. Tuosta tää mailaa eikä lepakkoa. Ja siinä on maailma heti kerjäämässä lisää päihin. Tarkoituksena on levuta. Aa, se on herra poliisi. Soko no Kiryu-chan, tomari nasai! Ajo, dasan kai! Outa! Hã? Onde
täällä painisi. Mä sinä. Ja kansa vaan katsoo viestä, kun poliisi muista henkilöä viestä. Oikeesti haastaa. Pelisentterien lähellä. いらっしゃいませ。
Parasta ありがとうございます。Aika Nero kyllä treenatessaan tästä äärimmäisen tehokasta tappokasta tästä kirjusta. Se näyttäisi niinku se olisi niinku tämmönen kevennys. Humoristinen kevennys sivuhahmo, mutta... Ei oikein tää kadun roskaväki pärjää niin kirjolla. Moushiwaki gozaimasen! Jaha? Jämpreistä! Voimme teinä päällä istua
許してくれ。ギリーちゃん、あいつは。No, kyllä mulla aina mua ilmalle on aikaa. Tää on ihan tulessa tää. そこのギリューちゃん、止まりだ。はい、出さんかい。Siä miehiä ilmeisesti. Amabaya! Noin. Susisetti on ihan hintansa väärin. Täällä on mokki, on tässä tapella. Pari susisettiä on siinä kiva ottaa mukaan. Saa melkein terveyden täysiin. Mitäs semmoseen? Nyt täällä on loputon ruoka tätä. Arigatouzaimasu! Leikata tästä reilusti niin pois tota maailman muuttamista. Sen sivukadun lasi kulkee. Kso, nukatskana. てめえ。うれ。おい、てめえ。
ollaan hyvin. Kasura! Kou kai suru na yo. なんだ?何があった?いや、なんか爆発事故とかで。おい、あんた! すまん。奴らまさかここまで派手にやってくれるとは。何があったんだ?遥はどうした?ほんの1時間くらい前だ。ぼんみん mennyt nää suunnitelmat. Haruka. 何してるんだ? 私やっぱりここにいちゃいけない気がする。え?私桐生のおじさんのこと好きだけど、私がここにいると、おじさんに迷惑がかかっちゃう。何度も危ない目に遭っちゃう。はるか。だから私はいなくなった方がいいの。 お母さんももういないし。本当はもっとおじさんたちと一緒にいたかったけど。はるか!ああ、元気だ、やる。 オレ!アウチ。すまねえ、キリュウ。奴らギャングの連中だ。ハルカをさらっていきやがった。ギャング?この町の軍連隊だ。ヤクザのヤバい仕事なんかを引き受けてる。赤、白、青の3つに分かれてるんだが、まとめて襲ってきやがった。ハルカさらったのは何色なんだ?瓦のシステムがダウンしちまってる。 わからねえんだ。なら、しらみつぶしにするしかねえな。俺は署で情報を集めてくる。遥の居場所がわかるかもしれん。わかった。うん。
terveisiä. Kiitä! Moi maa taas jossain. Kiitä! Kiitä! Sä oot tosi lähellä. Kiitä!